Kirsi Nisosen asusteet päällä. Lähinnä Kirsi Nisosen hatut päällä. Tässä välissä mä haluaisin kertoa teille, että me pidetään seuraavat movement-bileet 21. päivä tammikuuta. Ja luvassa olisi sillä kertaa Popping Battle. Joten kaikki paikalle 21. tammikuuta. Sama paikka, sama kellonaika, sama meininki. Onko fashion-mallit valmiina? Kättä yhteen! Kiitos! Apuri tanssijoille! Sugar Pounds! Kiitoksia tanssijoille, kiitoksia Kirsi Nisoselle, jonka suunnittelemat joka ikinen hattu ja härpäke tässä äskeisessä showssa oli. Kirsi Nisosen kleriä asusteita ja hattuja voi ostaa Helsingin 10 Stokkalta. Käykää ihmeessä postaa itselle omat.